Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan 5. videolle. Ja tänään me ollaankin Malmilla. Me ollaan 4 hengen vahvuudella tänään liikenteessä ja tai oikeastaan 4,5. Yksi tulee alkumatka ja erkaantuu omille teille, mutta sen jälkeen jatketaan 4 hengen voimin. Ja sää on muuttunut kylmästä kevätsäästä ja takatalvesta niin aurinkoiseksi ja aurinko alkaa paistaa. Nyt on tosi hyviä säitäkin tässä tai ilmaa, kelejä luvattu asteet. Joo, eli me jatketaan tästä matkaa ja katsotaan mitä meillä tänään tulee vastaan. Me ollaan menossa itse asiassa semmoiselle alueelle, missä me ei ole koskaan ennen käyty, vaikka me on Malmillakin melkein kaikki ryteiköt täällä koluttu, mutta tuossa paikassa, mihin tänään mä ajattelin, että mentäisiin, niin ei ole koskaan aikaisemmin käyty. Ja tiedän, että siellä on roskaa, niin katsotaan kuinka paljon. Ja kiitos hei kaikille tähän asti kanavan tilanneille, tykänneille, ootte ihania, arvostan ihan super paljon kaikkia teitä, jotka olette tukenut kanavaa ja sitten tätä meidän toimintaa niin kun tehneet näkyväksi, niin kiitos sydämellisesti ja tästä hommat vaan jatkuu ja nyt me lähdetään tuosta menemään eteenpäin. Nähdään pian. No niin, nyt me on päästy tähän kohteeseen. Meitä on 3 ja katsokaa, täällä on heti tämän näköistä roskaa kaivettavissa täällä esiin. Eli mulla on tässä sekajätepussi, katos tuollakin on muuten heti tommosta. Niin sekajätepussi lasille ja metallille. Ja nyt ruvetaan katsomaan, että mitä täältä löytyy. Ja tosiaan, niin kuin mä sanon, liikenteen pauhu on muuten aikamoinen tässä sitten. Toivottavasti te kuulette mua, koska Kehä 1 menee ihan tuossa meidän vieressä kivenheiton päässä. Mutta ruvetaanpa katsomaan. Eli niin, olin sanomassa siis sitä, että ei ole koskaan tässä kohteessa paikassa, missä nyt ollaan, niin ei ole talkoota. Katsokaa, sitä on jo hajoamassa täällä. Tää on näin vanha pussi, että tää hajoaa siis täällä tämän näköisesti mikromuoviksi. Näin. Tämän näköisesti. Mutta joo, tässä kohteessa ei ole koskaan käyty ja innolla odotan, että löytyy varmaan vaikka mitä vanhaa. Ja katsokaa, täältä tulee vanha jätesäkki. Pistetään se nyt tonne roskasäkki. Ja sitten tossa on jotain vanhaa muovia. Hei, sit sellaista mun on pitänyt muuten sanoa, että jos ihmettelette joillain videoilla, että en kai mä paljain käsin niin kuin blokkaile roskaa, niin en. Eli meillähän on pihdit, mutta sitten sen lisäksi niin meillä on aina hanskat kädessä ja mullakin on hanskat tässä taskussa. Et yleensä siksi hetkeksi, kun mä yritän saada kuvattua jotain, niin saatan ottaa, niin kuin nytkin, hanskat pois kädestä, koska on hieman hankala hanskat kädessä. Kattokas, kun täällä näkyy. Tuolta tulee tommonen. No. Aha. Se on hyvää vauhtia, yrittää mennä piiloon. Niin on vähän hankala, jos on hanskat kädessä ja pihdit kädessä ja roskasäkki kädessä ja kamera kädessä, niin menee haasteelliseksi, mutta joo, kyllä meillä on hanskat kädessä ja suojaamme itsemme ja on puhdistusaineet ja liinat ja desinfiointiaineet ja systeemit, eli ei mitään huolta siitä. Suojaudumme kyllä. No niin, siinä olisi nyt 3 roskaa kerralla ja tämän näköistä maastoa. Tuolla menee Kehä 1. Hirveä liikenteen pauhu tulee sieltä. Mutta ihanaa, että me ollaan tässä tämän päivän kohteessa. Nimittäin tässä ei tosiaan vuosien varrella muistaakseni kertaakaan, siis ei ole käyty. Ja
Öö, mä oon aina kun mä bussi-ikkunasta on katsonut tätä roskamäärää, tuolla näkyy muuten joku muovi. Niin kattokaa, aha, tää on minigrip-pussi, eli täällä on doupattu. Niin ja hei, tuolla näkyy jotain muovia, meillä mennään sitä kohti. Niin on bussi-ikkunasta aina katsonut, oi vitsi, tuolla näkyy kauheasti roskaa, että pitääpä tonne mennä, mutta kun roskaa on niin paljon ja kohteita olisi niin paljon, niin sitten ei ole tullut koskaan tänne tultua, mutta nyt me tosiaan, aha, tää on kalinkka, jogurttipurkki. Nyt me tosiaan sitten 3 hengen voimin tänne tultiin. Ja ottakaapa hetki, mä näen tuossa toisella puolella, täällä näkyy muoviroska. Eli tuolta tulisi tommosta. Ja tuolta lisää muovia. Ja sitten tonne kohti mennään. Joo, aha, nää meinaa lähteä täältä bussista lentoon. Ottakaapas ihan pieni hetki. No niin, pihdit juuttu muovipussin tommoseen reikään, niin piti vähän korjailla systeemejä. Siinä on kynää. Ja mielenkiintoista nähdä, mitä kaikkea tänään löytyy, että mitä tuolta talkookaverit saa kassaan. Niin, tää piti hakea täältä. Eli nyt ollaan hyvin tämmöisellä liikenteen solmukohdassa suorastaan. Ja semmoisessa paikassa, mihin on esimerkiksi autoista tosi helppo heittää roskaa. Tuolla killistää joku, eikö siinä ole 2? Tuolta näkyy joku. Ja tossa näkyy joku. Nyt on luvattu tosiaan lämpeneviä säitä ja luvattu, että ruoho tai vihreä siis kasvaa, niin kohta nämä peittyy. Et nyt on vielä ainakin tänään, mutta ihan lähipäivinä jo muuttuu niin, että sitten kun se vihreä kasvaa, niin se tapahtuu todella nopeasti ja sitten se peittää tänne alleen kaikkea tätä roskaa. Mutta niin kuin näette, niin Kehä Ykkönen ja niin vielä hetken. Onko tuolla hei jotain? Kattokaas. Siellä kokeneen roskahaukan silmä näki maastoutuvaa. Kattokaa miten hyvin tämmönen maastoutuu. Se on ihan niin kuin noiden märäntyneiden lehtien, kuivuneiden lehtien värinen. Mutta pongasin sen ja sain sen pois. Niin joo, niin vielä tänään on tämmöiset, että on helppo täältä poimia roskaa, mutta se saattaa muuttua tässä nyt sitten hyvin nopeasti. Katsotaan mihin päin me suunnattaisiin tässä nyt. Tää ei ole mikään kauhean laaja alue. Mä hukkasin mun talkookaveritkin, ne on jossain täällä. Tää on tämmönen ei mikään hirveän laaja alue, mutta mä luulen, että me saadaan ihan hyvin tänään tästä roskaa pois. Tuolla näkyy muovi. Joo, tänään tosiaan ollaan tämän Malmin seutu siistiksi roskista ryhmän porukoiden kanssa ja meillä on sen takia tänään meidän ryhmän omat huomioliivitkin. Aha, tässähän oli tämmönen oikea roskarysä. Tuolta näkyy taas tätä maastoutuvan väristä muovia. Ja missä muualla mä katsoin, että näkyy.
Niin meillä on huomiooliivit sen takia, että ei aiheutettaisi tuolla mitään liikennehämminkiä eikä kolareita. Että jos me oltaisiin ilman huomiooliivejä täällä, niin voi olla, että jotkut autoilijat alkaisivat katsomaan, että ketä tuolla puskassa on ja mitä ne siellä tekee. Ja siitä voisi olla liikennevaaraa, niin sitä ajatellen tuolla näkyy jotain. Mitäs täällä näkyy? Vaatteita! Hei! Yllättyneet pari jonoon jälleen. Täällä on tekstiilejä maastossa. Yllättyneitä olivat, ei kukaan. Eli, mitäs? Onko tää housut vai takki? Housut ehkä. Ne on nyt lähti näin helposti nämä. Ei tarvinnut hampaat irvessä kaivaa maan alta, niin kuin jossain toisella videolla oli, että piti repiä, mutta nämä on housut. Nämä on housut. Ja nehän ei tänne maastoon kuulu, joten ne menee nyt tonne roskasekkiin. Aina tarvii tähän 2 kättä ja tuossa muuten muoviakin näkyy tuolla. Ottakaa ihan pieni hetki. Tuolla näkyy hyvin, kattokaa miten vihreä nyt jo kasvaa. Tuolla näkyy edessäpäin tuolla. Sieltä se kevät ja kesä kunnolla tulee. Mutta mennään tonne suuntaan, koska mä oon näkevinäni siellä roskia, niin käydään napsimassa ne pois. Joo, siellä on muovia. Ja täällä on muovia. Otetaan nämä ensin nyt tästä pois. Eli täältä tulee, kattokaa. Vedetään nämä tälleen, että näkyy kameralle. Eli täällä on maan alla. Okei. Hyvää vauhtia hajoamassa. No niin, näettekö, hajoaa täällä mikromuoviksi. Ei ihan vielä, mutta hyvää vauhtia kuitenkin. Niin katsotaanpa, mihin mä laitoin mun hanskat. Nyt mä laitan kyllä hanskat käteen. Niin. No niin, eli tossa näkyy muovia, mutta revitään ensin tää täältä pois, koska näette, tää on tänne, se tulee ihan tuolta maan alta, niin tää on hajoamassa tälleen täällä mikromuoviksi. Hyvää vauhtia. Katsotaan, tää on jonkun kaupan muovi. Voi että kun täällä lähtee nyt jo näitä, kattokaa näitä pieniä muovinpalasia, mutta katsotaan. Mikäs kauppa tää on? Ja täällä hajoaa nyt jo tosiaan tämän näköiseksi pieneksi muovinpalaseksi tää muovikassi täällä. Täällä näkyyköhän kameralle. Eli tämän näköistä pientä silppua siitä sitten tulee. Mutta katsotaanpa, mikäs tää on. Tää on Tää on, mikä halli? Arin tai Marin tai joku, eiku Valinta. Halli, Espoo. Mikä Hiirisuontie 2. Eli joo. Eli sieltä kaukaa on täälläkin niinku tämmöiseksi. Eli kyllä tää aika kauan täällä on ollut, koska tää hajoaa jo nyt näin
pieniksi palasiksi täällä, niin tämmönen saatiin vedettyä tuolta maan alta pois. Mahtavaa. Tällainen on joka kerta ekoteko. Ekoteko kyllä, niin se saatiin sieltä pois. Mikäs tuolla kurkistaa? Siellähän on, sielläkin on. Kattokaa, täälläkin on. Okei. Seuraava. Kattokaa, tääkin on hajoamassa tämän näköiseksi. Täällä on seuraava mikromuovi. Joo, kattokaa. Näin pieneksi silpuksi on hajoamassa tämä. Ja tästä ei ehkä enää nyt saa selvää, että minkähän kaupan. Kattokaa minkälaiseksi pieneksi se hajoaa tänne. Voi vitsi sentään. Voi että. Tästä ei nyt saa selvää, että minkä kaupan pussi se on, mutta mä yritän tässä nyppiä nyt kaikki nämä muovit pois. Eli tämän näköiseksi se sitten tänne jää. Tämän näköiseksi se hajoaa sitten mikromuoviksi. Ne on niin pieniä, että niitä ei oikein meinaa saada täältä enää pois. Mutta ja kuinka paljon tuonne maan alle nyt vielä jäi, kun sitä ei saa, tai tommonen pieni palanen, että sitä on varmaan hajonnut tänne nyt jo enemmänkin tonne maan alle, mutta näin siinä käy, eli ei se sieltä muovi mihinkään katoa, eli tällainen se hajoaa sitten tonne maan alle. Joo, no mutta nyt saatiin pois se mitä saatiin ja hei, tuolla näkyy tosi paljon edessä. Mennään seuraavia kohti. Ai niin, mutta tuli mieleen, että ennen kuin lähdetään nyt noita seuraavia isoja muoveja kohti, niin tässä oli vielä tää, okei, se lähti nyt tolleen nätisti tämä hyvin maastoutuvan värinen muovi. Ja hei, tuolla näkyy jotain, käydään hakemaan vielä toi pois. Mä jätin noi mun säkit nyt tuohon. Tuolla näkyy tommonen ja täällä näkyy tämmönen. Tää on varmaan joku viilipurkki tai sekin hajoaa jo. Niin noin. Ja lähdetään katsoa noita isompia muoveja tuolta. Joo. Jätesäkki on jo puolillaan. No. Eli täältä tulisi tämmönen. Se meni sinne säkkiin. Ja on kyllä keväistä säätä. Tästä se kesä lähtee tulemaan. Tää oli joku sipsipussi. Ja sittenhän täällä on tämmöstä. Ja tämmöstä. Eli tänne ihmiset on varmaan autoista heitellyt tällaista täältä löytyy. Tyypillistä maastoroskaa.
ihmisten ruokailun ja juomisen jätteitä. Ja tääkin on aika vanha jo, koska tääkin hajoaa tommoseksi. Alkaa ihan niinku rikkoontua. Sitten täällä on joku Lidlin joulu yllättää pussi, jonka sisällä on toinen muovipussi. Eli tyypillistä maastoroskaa. Tyypillistä maastoroskaa muovipussi, jonka sisällä toinen pussi. Laitetaanpa ne nyt tonne meidän jätesäkin luokse ja käydään katsomassa, että täällähän näkyy tosi paljon roskaa, eli no, tääkin on tosi vanha. Kattokaa miten vanha muovi. Ei ole ihan eilispäivältä peräisin tämäkään. Tääkin täällä olisi hyvää vauhtia hajoamassa mikromuoviksi, mutta nyt me viedään se sinne, minne se kuuluu. Ja tossa on ihan kohta lisää paljon kaikkea. Mutta viedäänpä nää tonne. Tääkin oli näin iso muovisäkki. Se menee nyt tonne. No niin. Iso musta jätesäkki on jo puolillaan tässä vaiheessa, vaikka ei ole oltu kuin ehkä 15-20 minuuttia täällä keräämässä roskaa. Nyt mä teen niin, että mä jätän nämä säkit tähän paikoille. Eli tämän näköistä saalista on tänään täältä saatu tähän mennessä. Ja sitten lähdetään hakemaan noita seuraavia. En tiedä mikä puu tää on, mutta tässä on tällaiset, mitkä tarttuu hiuksiin ja otsapantaan ja muihin, niin vähän vaikea päästä. Ne tarraa kiinni ja on vaikea päästä tuolta puitten alta pois. Sitten täällä näkyy tämmöstä muovia. Joo. Nyt mä katson, tuolla on molemmat talkookaverit on tuolla näkyy ja heilläkin on näköjään muuten pussit ihan tosi hyvää vauhtia. Saman verran kuin mulla tässä, eli melkein yli puolen väliä melkein täynnä. Et kaikilla on samanlaiset saaliit täällä. Ahaa, no tässä oli tyypillinen nyt, miten käy, jos heittää metalleja. Se tosta tuli. Eli tää on jäänyt johonkin leikkureiden alle tänne ja sitten se on tämän näköiseksi silppuuntunut täällä jonkun leikkurin alla. No. Ja sitten täällä on jostain autoista selkeästi. Aha, se oli niin raskas, että pihdit meni jumiin. Taas tätä läpinäkyvää, hyvin maastoutuvaa muovia. Ja onneksi tänään ei tarvii nyt sitten erikseen tilata näille talkooroskille mitään poisnoutoa. Nimittäin tänään sitten kun me lähdetään tästä, niin meillä on tuolla matkan varrella, toi on muuten,
katsokaa. Täällä on hyvin peittymässä, niin se on ihan lasipullo. Eli täällä se on sammaleen joukkoon ihmisen jäljet tänne hautautumassa, paitsi nyt ne ei kyllä hautaudu, nimittäin näin. Ja se olikin olutpullo. Niin onneksi me oltiin paikalla. Nyt jää vaan jälki siitä, missä ihmisen heittämä lasipullo oli, mutta nyt se menee tonne, minne se kuuluukin, eli tänne tonne pussiin. Ja niin, jäi siis siitä juttu kesken. Taas unohdin. Hei, täällä on tätä maastoutuvaa, kattokaa. Taas täytyy vetää toi. Ja sitten tossa killittää, kattokaa, tossa. Noin. Tällaista. Nää meinaa tänne jäädä. Toi. Niin, siitä jäi juttu kesken, että tänään ei onneksi tarvii tilata erikseen mitään noutoa näille roskille, koska sitten kun me lähdetään täältä pois, niin meillä on matkan varrella on tuolla tämmönen molok, eli tommonen kaupungin noita jätekeräysastioita. Onpas täällä paljon näitä tämmöisiä pikku jogurttipurkin jäämiä. Ja täältä nousisi kans tämmönen muovi. Oho, noin. Semmonen. Joo, niin me saadaan tosiaan vietyä suoraan tonne molokkiin nämä jätesäkit, niin niitä ei tarvii erikseen lähteä mistään hakemaan, eikä meidän tarvii niille sitten tilata mitään pois noutoa, niin ne järjestyy ihan tässä samalla matkalla. Milläs mä saisin ton tuolta pois? Noin. Aha, mut sit siellä näkyy. Okei. Milläs mä pääsisin otan toi toinen muovi vielä tosta. Nää oli taas näitä hyvin maastoutuvia muoveja. Tuolla näkyisi tommonen lasi. Tuossa puun alla. Lasipullo. Joku mehupullo. Laitetaan se sieltä jollain tavalla pois. Eikö kun täällä on muuten kaksi taas näitä samoja jogurtti. Onpas tänne vaikea päästä. Näitä tämmösiä ollaan taas ryteikössä. Näitä pieniä jogurttipurkin tämmösiä. Niin, pääsisikö täältä toiselta puolelta helpommin kiinni tuohon lasiseen mehupurkkiin? No niin. Aha, tossa on styroksin palanen, mutta täältähän me päästään, hei. Eli jos ei yhdestä paikasta pääse kiinni, niin ei kannata väkisin survoa, vaan täältähän me päästään toiselta puolelta tosi nätisti tuohon lasiseen mehupulloon kiinni. Jo, täällä on jotain tämmöistä puuta, mikä tarttuu terävästi hiuksiin kiinni. Ja mä äsken kaivoin tuosta niskasta ai niin, tonne jäi, hei, noi täytyy käydä hakemassa. Kaivoin niskasta oksia, että toi tarttuu tosi terävästi kiinni. Eli tääkin menee nyt tänne lasi ja metalli ja toi styroksi tuohon sekajätteeseen. Joo, niin täällä on nyt jotain tämmöistä puustoa, mikä tarraa kiinni. Tänne jäi tämmöistä, ja tämähän oli nyt itse asiassa sit metalliin menee nämä tämmöiset grillijätteen jämät. Nämä on metallijätettä. Niin saadaan arvokkaat luonnonvarat
kiertoon, hyödynnettyä, uudelleen käyttöön. Noin, ne meni sinne. Ja sitten käydäänpä tältä puolelta katsomassa. Eli kehä 1 menee tossa. Ja me ollaan täällä. Olemme hirveästi saatu tästä pois. Eli täällä on tätä tyypillistä karkkipapereita. Aha, katsokaa, tuollakin on uppoamassa tänne mun pitää ehkä hakea lähemmäs noin mun säkin. Mä teenkin niin, että mä kerään nää nyt tässä kohtaa. Ahaa, täällä on kans joku. Mä kerään nää tähän kasaan ja sitten mä haen mun säkin. Ahaa, ja täällä on taas tää sama ilmiö, eli täällä on joku leikattu varmaan tästä tätä puustoa tästä kehän reunalta ja täällä on sitten ollut tölkille käynyt näin, eli tää on leikkautunut tälleen rikki näin. Vahinko, sekin olisi ollut tommonen panttitölkki, mutta nyt se menee ainakin sitten metallin keräykseen tämän jälkeen. Ja onko täällä vielä sen? Ei, täällä jotain muuta roskaa. Se oli jotain muuta roskaa. No, se menee nyt metallikeräykseen sitten. Toivottavasti tää mun ääni kuuluu, koska tää liikenteen pauhu tässä on ihan hurja. Ahaa, ja sitten täällä on niinku keksi paketeista heitetty. Ja täällä näkyy mehupurkki. Sitten tommosta roskaa. Ja tosta saadaan oluttölkki. Eli tämmöset. Mutta mä teenkin nyt itse asiassa niin, että mä en lähde tästä nyt eteenpäin tonne, vaan mä menen hakemaan mun talkookaverit tuolta, etsimään heidät. Voi että, kun täällä on paljon tätä kaikkea. Aha, siinä on taas ollut yksi tommonen leikkautunut metalli. Joo, mä otan vielä tuolta ton tonkan, mikä tuossa näkyy, ja sitten mä lähden toiseen suuntaan takaisinpäin. Aha, täällä on taas näkyy, että on tälleen rikkoontunut tää metallitölkki. Eli se on leikkaantunut tommosessa leikkurissa. Niin nyt mä otan noin roskat tosta vielä ja nyt mä palaan tonne mun säkeille. Ahaa, täällä on muuten ostoskärryt, mutta nyt mä lähden palaamaan tonne talkookavereita kohti ja mun omia roskapusseja kohti. Niin. Eli täällä on ihan tän näköisesti. Voi että kun toi aurinko alkaa paistamaan kivasti. Eli ihan tän näköistä. Täällä on vaikka ja mitä. Täällä tän näköistä. Täällä tän näköistä. Eli täällä riittää kyllä meille aivan vallan mainiosti. Tossa ton näköistä. Ihan hirveästi muoviroskaa ja kaikkea muutakin täällä. Niin, ja täällähän kurkistaa myöskin jotain maastoutuvaa muovia. Sitäpä juuri. Tässä riittää tässä alueessa meille kyllä hyvin hommaa tälle päivälle. Ei tarvii muita alueita etsiä. Et vaikka tämä on tämmöinen aika pieni alue, mutta aivan valtavan roskainen. Aivan hirveästi roskaa. Sitten mä näytän teille vielä
Aha, sekin oli metalli tommonen. Näytän teille nopeasti. Täältä on löytynyt myöskin päihteiden käyttöön liittyvää roskaa. Eli en nyt näitä juonna sen kummemmin, että ei mene koko video hylkyyn tai mitään muutakaan, mutta me jatketaan näissä maisemissa hommia. No niin, tulin käymään vähän täällä kuusten varjossa ja tätä aluetta me nyt täällä duunataan edelleen ja aivan hirveästi roskaa on löytynyt. Tuossa löytyi tuommoista muovia ja sitten pieni hetki, mä oon nyt aika kaukana noista mun täysistä jätesäkeistä, mutta mä löysin täältä kuusen alta löytyy tämmönen muovipussi. Tuolta tulee jotain tekstiiliä. Se oli jotain tekstiiliä. Mutta joo. Eli aurinko alkoi paistamaan nyt oikein kunnolla ja nyt tuli melkein niin lämmin, että nyt voisi jo vähentää vaatetustakin. Ihan tosi lämmin tuli. Kyllä me tästä siistiä aluetta saadaan. Ja kaikki toi roska, mitä tuolla on ollut heitettynä, niin ainakin se nyt saadaan sieltä sitten pois. Linnut laulaa. Ahaa. Täältä pilkistää, katsokaa. No se ei ollut lasia, se oli muovipullo. Semmonen ihmisten jäljiltä. On me saatu täältä ihan hirveästi pois. Ainakin 3 täyttä jätesäkillistä nyt jo tähän mennessä. Katsotaan mitä muuta täältä vielä löytyy. Mikäs toi on? Kurkataan tätä. Koska luonnostahan voi tunnetusti löytyä aivan mitä vaan. No, en tiedä mikähän tämä on joskus ollut. Ja miksi se on ennen kaikkea täällä. Sitä ei voi tietää. Mut nyt mä lompsin takaisin tonne mun pussien äärelle ja katsotaan missä vaiheessa meillä on hommat. Niin palataan. No niin, taas ollaan tässä seuraavan roskarysän kohdalla. Ja meillä on tosiaan ihan hirveästi roskaa. Meillä on nyt jo kaikilla täydet jätesäkit, niin että niihin ei oikeastaan mahdu enää enempää. Et 3 täyttä jätesäkillistä on ja nyt mä tulin tähän ihan vähän matkaa eteenpäin ja mun täysi jätesäkki on tuolla takana ja siellä on myös talkookaverit täysinen jätesäkkeineen, mutta mä näin täällä tämmösiä, niin näitä mä tulin nyt hakemaan täältä. Tossa on tommonen. Sitten täällä on joku hautakynttilän muovikuoret. Sitten mä näin tässä vielä, tää onkin lasia, kattokaa se, eli tänne on hyvää vauhtia uppoutumassa ihmisen, onko se joku vanha limsapullo? Joo, se on vanha limpparipullo. Niin tämmöstä on sitten ihmisen jäljiltä tänne jäämässä ja täällähän on jo sisällä syntymässä, se kun saisi näytettyä tonne, siellähän on ihan jo omaa ekosysteemiä syntymässä tuolla pullon sisällä. En mä tiedä näkyykö, saanko mä sinne näytettyä, mutta näin se kumminkin on. No se menee lasinkeräykseen, siinä se sen viimeinen leposia meinasi olla, mutta onneksi saatiin se pelastettua sieltä pois lasinkeräykseen. Ja mä luulen, että me ruvetaan kohta varmaan tästä siirtymään pois, koska meillä on säkit aivan täynnä, mutta me on saatu kyllä valtavasti täällä tehtyä ja hirveästi tätä roskaa täällä pois, että hyvä, että saatiin nyt näin paljon pois ennen kuin ruohot kasvaa tähän tilalle, niin peittämään noin vanhat muovit, niin
Hyvä me, jee, kohta jatkuu. No niin, nyt me ollaan saatu tässä kohteessa hommat tehtyä ja meillä on 3 täyttä jätesäkillistä ja aika paljon vielä sen lisäksi. Mä vien teidät tuonne lähemmäs. Niin. Eli kaikenlaista on taas löytynyt. 3 täyttä jätesäkillistä sekaroskaa. Tuossa sinisessäkin sekaroskaa. Nämä 3 pienempää pussia lasia ja metallia. Sitten oli kaikkea tämmöistä, mikä on tuolta liikenteestä autoilijoilta peräisin. Sitten tekstiilejä. Nämä on nyt eri housut kuin ne, mitkä mä näytin tuossa aikaisemmin, jotka oli tuolla jätesäkissä jo. Ja kynttilöitä ja kenkää. Ja sitten oli, niin kuin näytin tuossa aikaisemmin, näitä päihteiden käyttöön liittyviä juttuja. Mutta hyvä, nyt menee aurinko vähän pilveen, niin saadaan paremmin näkymään nää. Eli tämmönen oli meidän saalis. Ottakaapa katon suurin piirtein miltä ajalta 3 hengen voimin ja 1,5 tunnissa. Eli näin paljon voi saada aikaiseksi, kun vaan lähtee ja tekee. Niin me pistetään nyt nää tästä kasaan ja lähdetään viemään näitä molokkiin. Ja sanon tässä kohtaa, että kiitos taas kun katsoit tämän videon. Tilaa kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt, niin tuet sillä tavalla sitten tätä meidän työn näkyväksi tekemistä. Olen todella iloinen ja jokaisesta tilaajasta ja seuraajasta ja tykkääjästä ja kommentoijasta. Niin tämä on se, mitä me tykätään tehdä ja mitä me halutaan tehdä ja mitä me tullaan tekemään. Ja halutaan näyttää tätä kaikkea muillekin. Ei kai tässä muuta. Tämmönen oli lauantai-päivän talkoilu tällä pienellä alueella tänään lauantaina. Onko tänään 11.4. vai 12.4. En mä sano mitään, täytyy tarkistaa, mutta joka tapauksessa keväinen aurinkoinen lauantaipäivä. Aivan valtavasti saatiin vanhaa roskaa pois, niin se on siinä 1,5 tunnin, 3 hengen 1,5 tunnin saalis. Ei muuta. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!